Tää muuten näyttää... Nää näyttää kyllä niin aneemisilta laitteilta, että historian havinaa. Toi Osborne. Tämä. Voiskohan siinä olla tota... paikka. Katotaas muuten huvikseen. Ruvetaas tässä tota... aletaas tässä nyt sitten kattelemaan, että onks meillä jonkunnäköisiä. Ahaa, täällä on. Nämä. Tänne ja... tää on vähän varmaan nähnyt maailmaa tää laite. Laitetaan se tänne. Onks tähän mitään? Nyt näyttää hyvältä. Nyt muuten näyttää oikeesti hyvältä. Eli siis todella hirveeltä. Mut hyvältä. Voisko tässä olla kortti muuten? Eikö se on näytönohjain? Mistäs me saatas... hei! Pingo! Nyt mulla on kyllä... nyt mulla alkaa muuten olla jo syytä juhlaan. Nyt aletaan juhlimaan, ihmiset! Hei, nyt on syytä juhlaan! Ai ai. Nyt. Muuten. Nyt alkoi juhlat! Mitenköhän tämä nyt sitten tässä menisi tämä homma? Mä olen itse sitä mieltä, että tästä pitäisi saada tää levy irti. Onkohan se ihan painamalla siinä, että lähtisiköhän se ihan tästä? Kun mä en muista. Tässä on niin paljon kaikkia töyhnää. Tässä on vielä tällainen jonninjoutava levykii. Millähän tän nyt tästä sai irti? Mä en muista. Pitikö sitä vaan nitkuttaa? Toivottavasti on poveriehjä. Noit povereet ei kauheasti oo nimittäin. Lähtisiköhän tää... mulla ei rukariakaan tässä, mä en saa sitä tästä nyt irti. Mun mielestä nää... tää on vaan sen verran... mun pitäis saada nyt ruuvimeisseli jostain, että mä saisin ton... mun tarttis saada toi irti tosta. Tää homma. Siinä ei kyllä takana on mitään. Jos mä sen jollain saisin. Jos mä saisin jollain sitä lyötyä. Niin vähän sitä löys. Täällä on kyllä kiintolevyt. Kyllä mun varmaan se rukari pitää hakea. Jatkuu. Nyt me saatiin tänne ruuvimeisseli. Missä nyt on vähän... oho, väärä pää.
otetaan toi tosta irti. Mikähän Pentium tää on? Tää on varmaan joku 75 tai 60. Ei tää varmaan hirveen paljon isompi peli ole. Otetaan tosta noin irti ja annetaan olla tällainen retroasema tässä. Tässä on muistaakseni semmonen juttu, että saaks tän nyt jotenkin tästä irti? Lähtee nyt litkuttamaan. Noin, nyt se on. Nyt se on siitä irti. Mahtaiskos tää nyt käydä tänne? Käyks tää nyt oikeesti tänne? Miten tää nyt? Mikä sen pitäis sinne mennä? Miks et sä mene? Tää on niinku tällainen. Mikä tässä pitää? Mikä tää pitää kiinni? Miks tää kanittaa vastaan? Tää menis kyllä tähän. Yrittyis nää. Noi. Laitetaas toi tohon. Menes nyt sinne. Nyt on sitten tällainen nykyaikainen. Tästä en tiedä, mä en tiedä siis tästä koneesta mitään. Mutta tää on pakko korjata, oli mikä oli. Kattokaa, täältä hyökkää tällaisia laitteita kimppua. Ei hyvä. Mihin tää nyt sit laitettais kiinni? Se meni liian syvälle. Nyt se meni ihan liian syvälle. No. Millä mä saan sen nyt oikeaan kohtaan sinne? Noin. Nytkö se olisi? Nää vois nää. Työolot kyllä olla ehkä vähän toisenlaisia. Mihin se nyt sitten lierahti se? Nyt se voisi olla kohdallaan. Tossa olisi. Noin. Nyt se ei liiku siitä mihinkä. Mut nyt on sitten sellainen juttu, että tää pitää saada. Tää kyllä. En tiedä ylettyöstä. Vähän huonolta näyttää. Ei ylety tähän ylemmäs. Mä olisin halunnut tähän ylemmäs sen. Ei ylety.
Ja tää ei lähde tästä irti. Ei se liiku. Tälläkään se ei liiku. Milläs sen nyt saisi ylettymään siihen? Kyllähän me nyt toi korppuasema tos pidetään, kun kerran sellaista nyt tässä tehdään. Toi otetaan tosta irti. Koitetaan saada tämä tänne. Ylettyisikö? Se on just täällä toisessa laidassa ikävästi. Ja tää pitäisi saada tänne. Ei se tule ylettymään tohon kohtaan. Ei. On nyt oikeesti aika huono homma. Eikä liiku enää irti tää ruuvi tästä. Se on nyt oikeesti sitten työkalukysymys tää juttu, että näin tapahtuu. Lähtisiköhän tälle? No! Lähtis nyt. Ei tälläkään oikein saa. Eikö meillä ole mitään työkaluja täällä? Ei. Ei se liikku. Liikkusko se tälle? Ei jumalista. Mitäs tunnit? Ei se liikku. Nyt on sitten tenkkapoo tässä kohtaa. Täytyy sanoa, että olisi ihan kiva, kun olisi niitä työkaluja taas vähän enemmän. Millähän mä saisin sen nyt auki tässä? Häh? Mä en saa tolla sitä. Ei liiku. Nytkö liikku? Nyt se taisi taas liikkua vähän matkaa. Ja muljaantu kylläkin. Se ei nyt tossa kohtaa se ei tule toimimaan. Tules nyt sieltä pois. Sen pitäisi periaatteessa mahtua tähän alas. Tämähän on niinku... Tämähän on oikeasti tarkoitettu sille, että ne on täällä. Nyt se on siinä. Mikähän siinä äsken oli, ettei se ollut? Se on uutuuden karheutta varmaan. Nyt sut laitetaan siihen kiinni. Sen ei nyt tarvitse periaatteessa siinä. Mikähän se pikkurukari nyt sitten hävis? Johkuhan tähän mä sen laitoin. Tohon. Noin, nyt laitetaan. Nyt se ylettyy siihen hyvin. Kumpis päin täällä kuuluu olla tää juttu? Näin päin. Kyllä se muuten tekee tiukkaa nytkin, ikävä kyllä. Milläköhän tän nyt sais? Saaks tota nostettua ylemmäs? No ei saa, kun ei ylety. Mä
Vähän on lyhyt tää kaapeli. Täällä on virta lähteet menenyt. Tässä on onneksi sähköt sitten kumminkin ihan vieressä. Moi moi. Pitäisikö tuo ottaa tuolta irti toi? Siinä sitä nyt sitten mietitään, että millä me saadaan tää korppuaseman johto menemään. Nyt se on siellä kiinni. Laitetaan muuten tohon toi virta. Lerppuaseman virta. Kyllähän kaikki ihmiset pitäisi ymmärtää se, että lerppuasema pitää olla joka jätkällä. Noi, nyt siellä on sähköt. Nyt pitäis, taas pitänyt kyllä ennen tätä laittaa tänne alas menemään. Laitetaan. Tässä ei nyt tätä tilaa hirveästi ole. Ja tää on muuten oikeesti just ja just ylettyykö. Hyvin rupee muuten soimaan. Kyllä se sinne just ja just saadaan menemään. Just ja just ylettyy. Sitten laitetaan toi, tosiaan toi sähkö tänne. Tähän laitetaan muuten sitten myös korppu. Saakohan tätä muuten verkkoa, mitenkä tätä konetta? Verkkokortti mutta puuttuu. Että siinähän onkin sitten taas haastetta löytää sellainen verkkokortti tänne koneeseen, mikä tässä... iloisesti toimii. Mihin mä nyt sit laitoin sen tän tiedonsäilyntävälineen? No kai te muistatte ihmiset tällaisia. Nämähän oli hienoja laitteita. Noin, nyt siinä on korppu, lerppu ja CD. Nyt meidän pitäisi saada... Toi oli toi. Toi on taas sitten tää... Tää on sitten taas CD-johto. Mistä muuten on nyt sitten hyvin kyseenalaista, että ylettyykö se tänne ylempään CD-asemaan. Olisi ihan kiva, kun ylettyisi. Tähän on helpompi kyllä löytää sitten johto, että tulee vanhat ajat mieleen, kun näitä joskus tusattiin näitä lattakaapeleita, niin nämä muuten ihan oikeasti, niin nämä oli välillä sellaisia, että voi Jeesus, mitä juttuja, mutta tässä on ylimääräistä tilaa, vaikka muille jakaa. Mistähän mä löytäisin muuten valoa, että mä näkisin vähän paremmin. Ei näy. Täällä ei vähän vilahtaa. Noni. Kummispäin tää nyt sit on täällä? Laitetaan se tohon noin. Tämähän vois nyt sitten tietysti pysyä kiinni tässä kun painetaan, mutta mulla ei nyt sitä ruuvia tässä ole. Se olisi tohon kohtaan. Mä hukkasin yhden ruuvin, ihmiset, kuulkaas hyvät. Sitten tänne tää sähkö. Mehän ei tiedetä, onko tää virtalähe ehjä. Ei tässä ole ollut tässä koneessa sähköjä varmaan. Mitähän mä sanoisin?
En muista, että nurkassakaan olisin sähköjä tässä koneessa käyttänyt. Siis vanhassa nurkassa. Tässä ei ole taatusti 10 vuoteen ollut sähköjä. Mut tossa on nyt yksi. Tos on. Mistähän tää on muuten tullut? Nyt mä muuten tiedän, mistä tää on tullut. Katsotaan suvikseen, mitä täältä löytyy infoa. Nyt mä tiedän, mistä tää on tullut. Tää on Riihimäen ammatillinen aikuiskoulutuskeskus. Mulla on tässä ihan kokoonpanoraportti. Katsotaas, mitä täällä on. Olisikohan täällä käyttöjärjestelmä? Tässä on Windows 95 käyttöjärjestelmä. Tässä olisi muuten lisenssinumerokin. Tässä on siis Windows 95. En tiedä. Joku, mä oon huomannut, että joku katselija saattaa joskus huomata täällä Viherrahan videoissa kaiken näköisiä mielenkiintoisia asioita. Asennettu ajuriversio 95. Asennettu erottelukyky 800 kertaa 600, 56 hertsiä. Tässä on ollut näyttö DFI-VG312-OP. No näyttöä mulle ei ole. Tässä on muuten 1024 muistia, eikä kuin paljon tässä on muistia. Massa muistit. Tässä ei kerrota. EATID. Kiintolevyohjaimen tyyppi. Levykeasema A. Mitsumi D359T5 3,5 tuumaa 144M. Kiintolevy on VDAC285. Sarjanumerot. Hakuaika 11 millisekuntia. Osiointi C-asema on 813 megatavua. No mutta sillähän pärjää kai pitkälle. Eikö se ole semmoinen määrä, millä pärjää loppuelämän? Hiirenä on ollut Mitä? Sarjaportti hiiriksi täällä on ollut. Onks tosissaan niin? Eihän mulla ole hiirtä tällaiseen vehkeeseen. Nyt. Tää on aika haasteellista hommaa. Sarjaportti hiiri pitäisi jostain keksiä. Tässä on ollut muuten joskus verkkokortti. Sen on joku vienyt täältä. Täällä on ollut Se on vedetty yli. Ethernet Link 3 PCI. 305 jotain 9 kompo, lähiverkko. Mut Windows 95 ja kokoonpanija AKO. Onks tää nyt AKO? Asentaja ENI. Kokoonpanija 30.8.95. Kelläkö tätä on ollut joku kasa? Tää on Pentium 75. Hei, tämähän on ollut juhlakalu joskus aikoinaan. Eihän tämähän on ollut hyvä kone. 75 mekanen pena. Riihimäen ammatillinen aikuiskoulutuskeskus on tilannut tällaisen koneen. Emolevy on tosiaan Pentium 75 Avart 4.5. Muistii 640 kilobittiä. Voiko se olla niin vähän? Kyllä kai se voi olla. Monitori 800 kertaa 600. No kyllähän siitä näkee. Loppupelissä tarvii nyt niin kauhean iso olla. Windows 95 ja 4.9.95 on siis asennettu 4.9.95 ja
tarkastaja on ollut joku viies tarkast kokoonpano vastaa tuotantotilausta. 5.9.95 on lähtenyt. Milloin tämä on siis lähtenyt? 95, 2005, 2015. Siis 52 menee sekaisin oikeasti. Paljon se on? 95, 2005, 2015, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tämä on siis 25 vuotta sitten lähtenyt tämä juhlakalu liikenteeseen. Osborne Computer on tällaista kyhännyt tuolla. Ja mites tää takuupuoli? Onko täällä enää takuuvoimassa? Osborne tietokoneiden keskusyksikölle myönnetään takuu, joka on voimassa laitteen kokoonpanoraporttia vastaan 36 kuukautta. Takuu ei ole voimassa Suomen rajojen ulkopuolella. Microlog LTD voi halutessaan vaihtaa takuun alaisen laitteen toiseen vastaavaan. Mutta mitäpä minä, jos minä löydän täältä jonkunnäköisen laitetaan se takaisin tämä kokoonpanoraportti tänne. Tätähän voi vielä tarvita, onhan tässä, tässähän on yhteystiedot ja kaikki olemassa. Niin kun, jos mä joudun valittamaan siitä, että täällä on ollutkin vaikka virhe tässä tuotteessa, semmoinen virhe, niin kai mä siihen sitten saan jonkunnäköisen korjauksen aikaiseksi. Katsotaas, miltä tää nyt sitten näyttää. Se on, mä aion kohta, mä otin taskuun mukaan nimittäin tällaisen näin. Mä ajattelin näyttää jossain kohtaa tälle tällaista, koska jos tää on näin hieno ja siisti täältä sisältä, niin kuin näette, niin tämähän on niinku... Tai sais muuten olla se 95 vielä tuolla asennettuna. Voisin oikein on... Niin, onhan tässä nyt tietysti ihan 100-prosenttisen varma juttuhan on se, että... Oliks näis muuten tän ikäsi semmos jo muisti? Toi... Olis tässä muuten patteri? Muistatteko te oikeesti ihmiset? Eiks näis ollut jo toi... Samanlainen patteri kuin näissä muissakin vehkeissä. Ai, meinas irto. Älä irto. Noin. Ei tää kyllä oo patteria. Millä tää muistaa muuten? Millä tää kapistus muistaa ton... on kellonaja, jos ei täällä ole patteria. Hieno laite on. On kyllä. Kyllä on ollut. Ai. Upeeta tekniikkaa. Nyt on aika antaa Osborne. Katsokaa, kun sieltä paljastuu se. Alkuperäinen ja kaunis. Kiilko. Aatelkaa. Tästä tulee kuin uusi. Eihän sitä ihmiset tiedä, vaikka sieltä löytyisi sieltä lerpulta vaikka noita bitcoineja. Niitähän on kuulemma hävinnyt matkan varrelle niitä bitcoineja. Niitä tässä nyt yritetään. Ai jai, se on aika kuumaa tää. Tuo tahra mua häiritsee tossa, kun olisi tarkoitus tehdä uusi tietokone, minkä mä sitten myyn 10 000 eteenpäin, niin sehän tässä nyt on se. Siinä on jonkunnäköistä jäämää vielä. Noin. Nyt se alkaa olemaan jo niin hienon näköinen, että
alkaa pikkuhiljaa täyttämään nämä meidän korkeat laatuvaatimukset. Sitten jatketaan tätä entisöintiä. Tehdään tästä todella... Tää olisi kyllä kannattanut merkeä. No. Kyllä mä tiedän sen, että tässä on kiljua ja omenamehua ja tässä on niinku tällaista ajan patinaa tässä laitteessa ihan varmasti. Mutta tota kun mä oon miettinytkin sitä, että millä väliä sillä on, minkä näköisenä tuossa keskusvarastossa nämä koneet on, kun nämä pinttymät saa nykyään, on kaiken näköisiä tällaisia hienoja laitteita olemassa, jolla saa nämä tahrat pois ja nyt se olisi ihan valmis laite. Mun tarvii vielä katsella, että tää näyttää silleen hyvältä. Nyt mä vaan toivon, että tää olisi ehjä tää kone. Mitäs muuten tykkäätte oikeesti kansalaiset, jos tää kone hörähtää tulille? Teillä on nyt mahdollisuus veikkailla, että lähteekö tää niinku pelittämään. Ottakaa huomioon, että tää on varmaan seisonut sen. Mitähän mä sanoisin? Se on nyt tän näköinen, tämä laite. Niin, tää on mulla seisonut ainakin 10 vuotta. Se on 100% varma, että tää on 10 vuotta ollut mulla. Tämähän on tää hyvä tavaratalteen systeemin aikaisia laitteita. Mä otin tän talteen ajatuksella, että tätä voisi tarvita. Meillähän oli siis yhdistys joskus aikonaan, mutta se meni sitten sen silloisen puheenjohtajan kanssa Markukselle terveisiä ja mitä siellä oli, relenoksia ja myrkkyä ja sun muuta, niin sehän meni sitten sellaiseksi se homma, että ikävä kyllä. Mulla oli kaverin auto lainassa ja mä en saanut ketään kiinni ja meillä oli tällaisia yhteistyökumppaneita olemassa jonkun verran ja nythän ne tuolla myös niinku ne on edelleen kärmeissään, saavat mun puolesta rauhas olla. Minä järkkäilin oikeesti kaikki väylät auki ja sit nää jätkät halus pyörii hyppii kuin kukkoona tunkiolla. Ja se nyt ei ihan mulle kyllä käynyt, se juttu. Mutta meillä oli tällainen soppari tossa monenkin putiikin kaa, että kaikki romut pitää hakea pois. Ja mulla oli tässä Lahden alueella se tietynlainen vastuu hoitaa niitä juttuja ja mä niitä sitten kävin hakemassa ja tuli sitten kerran tuli semmonen 20-30 tietokonetta, Pena kolmosia. Niistä oli prosessorit ja muistit viety. Ja tilaa ei ollut sellaiselle määrälle säilöä. Mä yritin saada tyyppejä kiinni, mitä ei saa kiinni mistään. No ei niitä saanut 8-9 aikaa, 10 aikaa kiinni mistään. Kaikki oli vähän sellaisia samanlaisia unikekoja kuin minä. Auto oli tosiaan kaverilta lainassa ja minä oletin kyllä siihenkin aikaan näin, että siis me elettiin jo aikakautta, että Dual Coret oli tullut ja Pena Nelonen oli periaatteessa aika pitkälle työjuhta. Pena kolmosia ja vielä semmosia pizzalaatikkomalleja, mihkä ei ainakaan yhtä kiintolevyä enempää saanut laitettua ja näytönohjaimiakin oli vaikea päivittää.
ei ollut tilaa, ketään ei saatu kiinni. Mä tulin siihen johtopäätökseen, että mä vien nää kyllä takaisin kiertoon. Kun meillä oli tosiaan sellainen sopimus tuossa muutaman putiikin kanssa, että kun ne ilmoittaa, niin tavarat haetaan pois. Eli siinä on niin kuin se win-win tilanne, että se hakija hyötyy plus että se firma hyötyy. Ja rahaa ei käytetty siihen aikaan mihkään hommeleihin. Ja eli siitä romusta ei tarvinnut mitään maksaa ja siitä pääsi ilmaisiksi eroon. Ja kun mä tulin semmoiseen lopputulokseen näiden edellä mainittujen syitten johdosta, että mä vien nää takaisin Serriin, tai siis sieltä liikkeestä kun ne haettiin, niin se tuli meille ja me tehtiin muutenkin aina semmoinen niin kuin inventaario, että mitä tavaraa tuli, niin linkastiin osa takaisin kiertoon ja osa sitten hyödynnettiin sen porukan kesken, mitä siinä hommassa oli. Niin eikö siellä ruvennut sitten joku herra puheenjohtaja mulle narisemaan, että mä vedän parhaat kamat päältä ja bläplätipläplätiplää ja kaiken maailman vääntöä. Se, että niin sanotut bisnekset pyöri täällä, niin sitä olisi sitten niin kuin jostain nakkilasta johdettu. Eli sellaista, se alkoi niin kuin vähän semmoinen nokkimisjärjestys siinä hommassa menee. No sitten ne meni silleen, että kun tavallaan rivien välistä hiillostettiin koko aika niin kuin siinä pois, niin kuin noissa yhdistyshommissa aika useasti menee. Se olisi pitänyt alun perin tehdä silleen, että siihen olisi pitänyt vaan, ja sitten se sama tarina, viheraho pitää saada pois siitä pyörimästä, kun viheraho on se punainen vaate. Mutta se punainen vaate kuitenkin hommasi nämä tietyt väylät kaikille. Niin se on mun mielestä hirveän kyseenalaista tollanen mentaliteetti. Ja mä sitten yhteisen hyvän perusteella sitten ajattelin tämän homman sitten, ajattelin, että antaa nyt jätkien sitten olla paperilla tossa, mutta se meni sitten sellaiseksi nokkimiseksi ja mitään juttuja ei sitten enää pystynyt niin kuin itsenäisesti tekemään, niin se nyt ei oikein mulle sitten, se ei ole oikein niin kuin mun tapaa. Hyvä periaate, ja nyt siellä on sitten närkästyneitä henkilöitä jonkun verran, kun nuo tietyt bisnekset tällä alueella sitten kuivu kasaan. Mutta se on vähän tällainen tilanne, että kun ei sellaista yhteistä säveltä sitten löytynyt, niin en mä sitten viittinyt, kun jätkät marssi periaatteessa valmiiseen pöytään. No ei nyt ihan voi näinkään sanoa, mutta aika pitkälle näin. Eli sen likaisen duunin tein minä ja sitten muut marssii siihen. Toki minä kyselin, että lähettekö te tällaiseen mukaan ja teettekö te tätä, teettekö te sitä. Niin hyvin nopeasti sitten huomattiin semmoinen homma, että sinne jengiä kyllä mielellään tulee, mutta sitten ruvettiin kovasti vääntämään sitä hommaa taas silleen malliin, että joo, viherahalla on vähän semmoinen maine, että se pitää päästä nyt sitten jotenkin siitä sivuvasemmalle laittamaan. Ja sitten rupesi tulemaan tällaisia vaatimuksia kolmannilta osapuolilta, että minä en tonne tuu leikkimään teidän kanssa samalle hiekkalaatikolle, jos toi viheraho on siellä. No nyt on tilanne se, että sillä hiekkalaatikolla ei leiki kukaan. Että en mä tiedä, oliko toi sitten niin hieno kierros. Mulle jäi vähän semmoinen ei nyt niin hyvä maku tohon suuhun, mutta ollutta ja mennyttä. Ja näin sitä vielä yli 10 vuoden päästä tässä Hyvä tavara tarteen ry:tä mietiskellään ja muistellaan. Hyvä systeemi lähti sillä kateudella sitten menemään. Mutta siinähän ne Joensuun ja Nakkilan ja Lahden kaverit sitten voi rauhassa mietiskellä, että miten sitä kannattaisi sitä hommaa hoitaa. Eli siinä on niinku vähän tällä mun videojulkisuudella se homma niinku luotiin, mutta sitten taas kun se saatiin pyörimään, niin sitten se enää ei kelvannutkaan. Se on aika mielenkiintoinen tämä ratas, mikä täällä pyörii joissain paikoissa. Ja aika monessa paikassa muuten pyörii tuollainen samanlainen systeemi.
ihmiset on vaan yleensä niin sivistyneitä, että ne ei puhu tällaisia ääneen, mutta kun sehän nyt on lukee jo internetissä, että viherahoilla ei ole minkäännäköistä sivistystä, niin viherahohan voi tällaisia asioita puhua. Jossain tuotantojaksossa muuten tulee toi skootterin tarina, kyllä kerrotaan hyvin tarkkaan, että miten on päädytty sellaiseen tilanteeseen, että skootteri on ollut sen verran viallinen, että siinä on vaan se poljin, mistä polkastaan käyntiin, on ollut viallinen ja akku on ollut rikki, niin jossain tuotantokaudessa kerrotaan se homma, että miten vapaa-ajan herra sai siihen puolavikaa, plus että sitä vähän viriteltiin ja sun muuta. Eli viat sillä ajalla, kun se oli niin sanotusti laitettavana tyyliin, että voitko kertoa, mitä sen laittaminen maksaa, niin siihen ilmestyi sitten noita tuollaisia ylimääräisiä vikoja. Maailma on mielenkiintoinen paikka olla ja elää. Oikeasti ihmiset. Tuutte vielä huomaamaan, kun kasvatte jonkun aikaa. Mutta nyt se seuraava kysymys on se, että lähteekö tämä uuden veroinen Osborne-tietokone, jonka juuri olen tässä katsellut ja ihmetellyt. Onks tos lohkeema? Tässä on lohkeema, ihmiset. Saisikohan tällaista muoviosaa jostain tilattua. Mutta kysymys tosiaan kuuluu, että lähteekö tämä uljas 75 MHz Pentium Inside tietokone käyntiin vaiko ei? Onko edelleen käyttöjärjestelmä koneessa? Puuttaako se siitä suoraan? Tämä muuten pitää yrittää jotenkin saada tähän kiinni vielä. Se muuten todennäköisesti siihen ylettyy. Toimiiko toi asema? Saadaanko me luettua tuolla niitä lerppuja? Toimiiko korppuasema? Sun muuta. Jatkoa on siis tulossa. Good night.